Tämä tässä on Solar Impulse, aurinkovoimalla toimiva sähkölentokone, jolla aiotaan lentää maailman ympäri ensi vuonna. Kone on saanut koelentonsa Sveitsissä nyt päätökseen ja on valmis lentämään pois pesästään. Kone itse on vain puolisen vuotta vanha, mutta hankkeella on jo pitkä historia takana. Se alkoi näistä kuvista. Sveitsiläinen seikkailija Bertrand Piccard lensi maailman ympäri ilmapallolla ja sai ajatuksen, että seuraavaksi hän haluaisi lentää maapallon ympäri, mutta käyttäen vain uusiutuvaa energiaa. Hän kertoi ajatuksistaan André Borschbergille, lentäjälle ja yritysjohtajalle, hyvälle tuttavalleen, ja kaksikko päättikin rakentaa aivan uudenlaisen lentokoneen, sähkölentokoneen, jolla tosiaankin voisi lentää ympäri maapallon pelkästään aurinkosähkön voimalla. Andreen tehtäväksi tuli suunnitella, rakentaa ja koelentää tämä lentokone, kun taas Bertrandin osana oli kiertää ympäri maailmaa hankkimassa rahoittajia ja kertomassa uusiutuvasta energiasta ja sen mahdollisuuksista. Aivan liian usein uusiutuvia energiamuotoja pidetään pieninä tekijöinä, joilla ei ole mahdollisuuksia vaikeissa olosuhteissa, mutta kaksikon päämääränä oli todistaa nämä ennakkoluulot vääriksi. Sitä varten rakennettiin ensinnä koekone Solar Impulse 1 tarkkaan ottaen. Sillä he tekivät ensimmäisen 24 tuntia kestäneen sähkövoimaa käyttäneen lennon ja lensivät koneella halki Euroopan, Afrikan ja Yhdysvallat. Ykköstä seurannut Solar Impulse 2 on tehokkaampi, suurempi ja kyvykkäämpi. Parin vuoden aikana tekniikka on mennyt sen verran eteenpäin, että monet laitteet, rakenteet ja systeemit ovat nyt kevyempiä ja parempia. Ja koska tällä varsin hitaasti lentävällä lentokoneella pitää pystyä nyt lentämään yli valtamertenkin vain aurinkovoimaa käyttäen, tulee sen myös olla erittäin luotettava. Tekniikan lisäksi suunnittelussa on täytynyt kiinnittää huomiota myös ohjaamon suunnitteluun, sillä koneessa on vain yksi lentäjä ja hänen pitää pystyä toimimaan siellä 8 kilometrin korkeudessa lentäessä 5 vuorokauden ajan. Siis 5 päivää ja 5 yötä mahdollisimman yksinkertaisessa ja pienessä ohjaamossa. Lentäjän pitää ohjata konetta, syödä, ottaa nokkaunia ja toimia mahdollisimman hyvin koko tuon ajan, aivan samaan tapaan itse asiassa kuin ilmailun historian kuuluisat ennätyslentäjät, kun he lensivät pienillä koneellaan yli valtamerten. Apunaan tosin nyt lentäjillä on koko joukko tekniikkaa ja lääketieteellistä tietämystä. Lentäjät ovat simuloineet lentoa jo monta kertaa ja heidän suoritustaan on voitu paitsi tarkkailla, niin myös kehittää koko ajan paremmaksi. Koneessa on siis vain yksi lentäjä kerrallaan ja ohjaamon koko on ainoastaan 3,8 kuutiometriä, siis samaa luokkaa kuin ammoinen puhelinkoppi. Itse lentokoneen rakentamisessa on jokainen ylimääräinen gramma hiottu pois. Koneen runkorakenne on kevyttä hiilikuitua ja metallia, kuten esimerkiksi alumiinia ja titaania. Sen siipien kärkiväli on 72 metriä, eli se on leveämpi kuin Boeing 747 jumbojetti. Mutta toisaalta koneen massa on vain 2300 kiloa, eli katumaasturin verran. Sähköä lentokone saa aurinkokennoista, joita on tarkkaan ottaen 17 248. Ne on asennettu siipien, rungon ja korkeusvakaajan päälle. Näin ollen paneelien pinta-ala on lähes 270 neliömetriä ja ne voivat tuottaa 340 kilowattituntia energiaa vuorokaudessa. Päiväsaikaan siis kone voi käyttää moottoreitaan täydellä teholla ja ladata myös akkujaan, jotta se voi sitten jatkaa myös lentoaan auringon laskeuduttua. Kone teki ensilentonsa viime kesänä Sveitsissä ja koitti siipiään ensimmäisen kerran yölennolla lokakuussa.
Nyt se on saanut nämä koelentonsa siis päätökseen ja tässä joulukuussa kone puretaan osiin ja kuljetetaan Abu Dhabiin. Sieltä kone aloittaa tammi-helmikuussa sopivien säiden tullessa matkansa ympäri maailman tekemällä vain 4 tai 5 pysähdystä. Ja tämä seikkailu siis on ensi vuoden alkupuolella, riippuen siitä milloin säät ja monsuuni antaa myöden.